Minecraft, mutta jos asun punaiseen, niin video loppuu. Tässä videossa mun on tarkoitus vetää peli läpi osumatta punaiseen. Jos mä osun mihinkään palikkaan, mikä on punainen, niin video loppuu. Eiköhän aloiteta. Ei saisi koskea punaiseen ja siellä on heti punasta. Noniin, tämmöiselle biomille sitten päädyttiin. Tiedä mitä toi tekee tuolla. No eiköhän aloiteta. Oho, sielläkin on. Noniin, tästä sitten puuta varmaan ensimmäisenä. On tärkeetä on, että on puuta. Sitä pitää aina olla. Aina pitää puuta löytyä. Eihän sitä muuten pärjää elämässä. Ja tosiaan siis, olisi nyt tarkoituksena läpäistä peli. Koskematta siihen punaiseen väriin. Tästä voi tulla vähän haasteellista. Mutta yritetään. No niin, tehdään tästä kirves ja pikakse. Hakataan lisää puuta. Sitä ei ole koskaan liikaa. Noin. Pitää tosiaan varoa tuota punaista väriä. Oi vitsi! Jätkät. Nyt oli kyllä tosi lähellä, että ois loppunut video siihen. Hakataan vielä tää puu ja mennään sitten. Noni, eiköhän nämä riitä. Sitten vaan tässä jostain luola löytää. Pitää tosi varovainen olla oikeesti, kun täällä on näitä kukkia, missä sattuu. Ei täällä ois. Oi, kato, siellä on heti rautaa. Ja me tarvitaan kivipikki. Tää on kyllä must have. Sitten me tarvitaan myös uuni, mutta tehdään se kivipikki ekana. Voidaan sulattaa toi sitten. Sitten rautaa. Tarvitaan ainakin buketti. Jos me löydetään vaikka laavaleikki jostakin, niin sitten voidaan tehdä sinne portaali. Eiköhän toi riitä. Oi, jes. Hui vitsi. Jätkät. Nyt on ansa tehty. Nyt on kunnon ansa. Hei, mehän saadaan jo buketti meillä. Sitten meidän pitää tehdä veneitä. Tehdään ainakin 2, jos meillä hukkuu sitten. Miksi mä sanon koko ajan, että meillä? Noin. Mut meillä on jo buketti. Mut meillä on niin paljon pelivaraa, että me voidaan tehdä ehkä jopa kypärä. Näin. Sitten kamppeet mukaan. Tässä vielä jos kivikirveen väsää tosta. Me ei noita tarvita. Kamppeet mukaan ja lähdetään. Tosiaan pitäisi löytää joku runet-portaali tai sitten laavaleikki. Tai laavapuuli, mikä se on, mikä ikinä onkaan. Tää kyllä, oho! Jätkät. Haluan ruoan. Oi! Vitsi. Täällä on vaarallista. Oho! Nyt! Ei mennä olla. Hei, flintti! Ja ruokaa. Hei! Jätkät. Okei, yö tulee. Meillähän riittää obsidianit justiin. Näin. Sitten vielä se flinten stiili. Oi. Syödään ensin. Okei, tätä ei lasketa, tota ei lasketa. Mulla jäi nappipohjaa. Se on mulla on näppäimistö rikki, niin sitä ei lasketa. Mulla jäi nappi jäi pohjaan, joo. Noin, täältä on. Hyvä, että me otettiin niitä veneitä. Täällä on ollaan aika korkealla, niin tää varmaan päästä veneen avulla tonne alas ja sitten selvitä. Hei! Jätkät!
bastioni heti. Nyt. Nyt lähtee. Onks tuolla turvallista? Näyttää turvalliselta. Kukaan tarvii mitään paattipelastautumista. Voi vaan mennä itse paatilla. Nyt, hei, nyt kyllä. Ui. Okei, sä voit pitää se, No, mitä? Nether Fortress siinä vieressä. No nyt. Näin. Tästä näin. Hui vitsi, meinattiin tippua laavaa jätkä. Täällä voi kävellä ihan vapaasti. Suttuukohan nämä kaverit mulle? Jos annetaan tappelun lähteä käyntiin. Otetaan näiltä kullat messiin ja tullaan tänne myöhemmin takaisin. Luutataan toi fortressi. Joo, tästä näin. Vitsi, kun on jännän näköinen paikka. Katsoo tälleen. Tosta tollanen, sit se on niinku tollanen. Mä en tiedä, pitäisikö se näyttää tolta. Joo, täälläkin pitää olla kyllä. Tää mennään varmaan hyppimällä täällä. Mulla loppuu palikat muuten kohta. No voi kebappi!